Moro moro, miten menee sun Jarkko tässä taas tänään ja vähän tällainen kuulumisia video ehkä tää näköjään. Ladan päälle on lunta satanut, että tää varmaan rupee sataa lunta, yöllä pitää sataa lunta, mut piha on nyt aurattu joo, jotenkuten ihan riittävästi. Tää on vähän tällä kuulumisia video. Eli niin, mitäs tässä on tää Niva, mitäs tähän on tullut tehty? No, aurasin tänään ekaa kertaa. Tätähän joutui vähän hitsailemaan, kun yritin eka aurata, niin tää hajosi taas. Sitten, no eihän tässä nyt näe mitään, mutta pitäisikö mun ottaa kännykän valo? Mä kyllä näkeksä siltikään noin vähän. Ton hitsasin kiinni, siinä näkee lumet tullut päälle. Ton hitsasin paremmin kiinni. Sitten nää palikat hitsasin kiinni. Tähän tuli nyt tällä lisäpalikka, toi ruohonleikkurin toi terä. Kattokaa sitä hitsausta. Kattokaa sitä hitsaussaumaa. Puikolla hitsattu, ai saatana. Aika hyvä. Ruohonleikkurin terät on tossa vielä lisätukena. Toisen puolen kanssa. No tää on vähän eri lailla hitsattu kiinni. Mut sekin on tossa jo. Tänne tuli tää toi hitsattu kans kiinni, kun toi lähti jo viime talvena tippu. Tätä tuli jo hitsattu. Mitäs muut tää tuli tehty? No nää takajarrut on tässä temppuilu. Siitähän on monessa videossa kertonut, että ne on temppuilu. Et tuntuu, että välillä vetänyt jumiin, niin kattokaas mitä tapahtui. Mä nyt otin noi auki ja otin kaikki sisustat pois sieltä ja löin takas kasaan. Et nyt siellä ei takajarru ollenkaan. Tässä on yksi. Sieltä oli kokonaan toi jarru toi. Jarrupinta, kitkapinta oli lähtenyt irti, niin se kanitti siellä aina. Et toisen puolella oli kans sama homma, että toisen puolen kitkapinta oli irronnut. Niin sitten se kanitti niin paljon, että varsinkin kun pakitti, niin ei pyörinyt renkaat, ei yhtään. Nyt kaikki on kunnossa. Eipä tässä kun piha aurailee, niin kyllä tossa etujarruillakin pärjää. Pärjää noille etujarruillakin ihan hyvin, joo. Tei kai siinä. Tässä on vähän kylmä. Meinasin käydä hakea tuolta nyt kirveen ja ruveta vähän puita pilkkomaan. Käydään hakea, täällä on pimeä. Täällä on pimeä. Täällä on kans pimeä. Täällä on tämmöiset valot, mitkä no, kyllähän ne nois menee jonkun aikaa ne lämpee. Loistoputkivalot. Ja tosta fiskarssi. Fiskarssi mukaan ja lähdetäänpä puita vähän pilkkomaan. Tänne näin tällä kertaa. Niin, täällä on tämmösiä. Tällainen kasa. Nää tänään sahalla pistin tämmöiset pienemmiksi palasiksi. Ne meinasin tänään nyt pilkkoa tässä. Sitten täällä on tällaisia. Nää tänään kanssa sahailin. Nää pitäis kans pilkkoa, mut en mä tänään rupee näitä. Tänään varmaan näitä rupee pilkkoa. Sitten täällä on tän verran puuta. Ei tää varmaan vielä koko talveen pärjää, mut hyvä alku ainakin. Joo. Ei kai siinä. Mä rupeen pilkkomaan ja varmaan laitan timelapsen. Katsotaan nyt. Tuleeksi tästä mitään. We'll be right back.
Joo, tuli kaikki tästä pilkottua. Noita pilkoin 2 ihan testiksi. Ja kyllähän siinä käy meni ihan hyvin kirveellä. Puukasa isonee ja isonee. Joo, ei kai tässä niin ihmeempää. Viepä kirves takaisin ja tämä kyllä enempää jaksa tänään. Tänään ei kyllä enempää jaksa pilkkoa. Joo. Joopa joo. Ei kai siinä. Joulukuun jo. Tänään on joulukuun 6. päivä oikeastaan. Voi olla, että ehkä näillä puilla pärjää, mitä mulla nyt tässä on vielä tän talven. Ensi talven pitääkö puukuorma ostaa. Ehkä sitten olisi vähän halvemmat hinnatkin. Mulla on tässä vielä, tässä on tämän verran. Tuolla olisi vielä jotain, mitä voisi pilkkoa. Sahalla noin jotkut, mitkä liian vanhat sängyt, ne voisi pilkkoa varmaan. No olisi semmoinen, minkä voisi pilkkoa. Joo, eipä tässä sen kummempaa. Huhhuh, kuumakin tuli perhana. Joo, eihän tässä ole enää kuin semmonen ehkä reilu 4 kuukautta vielä talvea. Ei saatana. Joo. Eiköhän tästäkin talvesta selvitä. Joo, metsä on Jarkko ja se on moro. Nähdään seuraavassa videossa.